Joo, siis kiitoksia kutsusta. Mun nimi on Kirsi Jahnukainen ja olen lastentautien professori Helsingin yliopistossa ja koulutukseltani lastensyöpälääkäri. Kerron teille tänään syöpähoidon vaikutuksista hedelmällisyyteen. Lapsen ja nuoren syöpä on raskas uutinen koko perheelle. Kun lapsi sairastuu syöpään, lähipiirin arki muuttuu. Elämä ei ole entisellään. Herää pelko oman lapsen kuolemasta. Vanhemmat pohtivat, voiko lapsen saama hoito vaikuttaa myöhempään terveyteen. Nuorena syöpälääkärinä minulla oli erityisen ahdistavaa kertoa vanhemmille, että syöpähoito voi johtaa siihen, että lapsi ei saa aikuisena omia lapsia. 90-luvulla, jolloin silloin työskentelin, ei ollut tarkkaa tietoa, millainen syöpähoito johtaa hedelmättömyyteen. Varoitimme aika voimakkaasti riskeistä, mutta meillä ei ollut tarjota mitään hoitoa. Päätin itse keskittyä tutkimaan syöpähoidon vaikutuksia lisääntymiseen. Halusin myös etsiä menetelmiä, joilla voisimme parantaa syöpään sairastuneen lapsen ja nuoren mahdollisuuksia saada omia lapsia. Kuvaan tässä esityksessä, mitä uutta tietoa olemme saaneet syöpähoitojen vaikutuksesta tyttöjen ja poikien hedelmällisyyteen. Kerron myös, millaisia menetelmiä tänään on käytettävissä hedelmällisyyden säilyttämiseksi. Tämän esityksen tärkein tieto on, että syöpään sairastuneen lapsen hedelmällisyyttä todellakin voidaan säilyttää. Ja toinen tärkeä tieto on, että yli puolella lapsisyöpäpotilaista kuitenkin on onnellinen tilanne, että hedelmällisyyden ennuste on hyvä, eikä näitä hedelmällisyyden säilyttämisen menetelmiä tarvita. Tyttöjen munasarjat sisältävät syntymähetkellä keskimäärin 2 miljoonaa alkumunasolua ja ne muodostavat tytön munasoluvaraston. Munasolujen määrä vähenee iän myötä ja samalla naisen hedelmällisyys heikkenee. Munasoluvarastolla on merkitystä, kun pohditaan syöpähoitojen vaikutuksia munasarjaan. Syöpähoidot voivat joko tyhjentää varaston kokonaan, kuten tässä sinisellä nuolella kuvatussa tilanteessa, tai pienentää sitä, joka on tämä punainen nuoli tässä kuvassa. Koska munasoluja ei synny enää sikiökehityksen jälkeen, ei kerran tyhjentynyt munasoluvarasto voi täyttyä uudelleen. Olemme omissa tutkimuksissa osoittaneet, että vahvat hoidot, kuten sädehoito tai luudin siirto, voivat tyhjentää koko munasoluvaraston kerralla. Munasoluvaraston tyhjeneminen johtaa yhtä aikaa estrogeenin puutteeseen ja hedelmättömyyteen. Jos munasoluvarasto tyhjenee lapsena, ei murrosikä voi käynnistyä ja tällaisessa tilanteessa tyttö tarvitsee naissukupuolihormonia, jotta kypsyisi aikuiseksi. Jos munasoluvarasto ei tyhjene kokonaan, mutta pienenee, tytön hedelmällinen ajanjakso lyhenee ja vaihdevuosi-ikä aikaistuu. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että lapsen saaminen voi onnistua ja sitä yrittää nuorena esimerkiksi 20-vuotiaana, mutta ei ehkä enää yli 30-vuotiaana. Ja tässä oli vielä merkintä siitä, missä kohtaa se sädetys tai vaikea hoito tuli. Sitten siirrytään poikiin. Pojan kiveksissä on testosteronia erittäviä soluja sekä siittiöiden muodostuksesta vastaavia kantasoluja, eli spermatokonioita. Ne on merkitty tuohon kuvaan. Pojilla syöpähoitojen vaikutus kohdistuu erityisesti siittiöiden muodostukseen. Kaikkein helpoimmin kuolevat kypsyvät sukusolut. Ison pojan sperman pakastaminen on tämän vuoksi tehtävä ennen minkään syöpähoidon aloittamista. Vain vaurio siittiötuotannon kantasoluissa johtaa pitkäaikaiseen siittiötuotannon pysähtymiseen. Kantasoluihin vaikuttavia hoitoja ovat esimerkiksi tietyt sytostaattihoidot sekä sädehoito. Olemme omissa tutkimuksissa todenneet, että jos kantasoluja jää jäljelle ihan vaikka vähänkin, niin pojan siittiötuotanto voi käynnistyä hyvin pitkänkin ajan päästä. Esimerkiksi luudin siirron jälkeen siittiötuotannon käynnistymistä me ollaan todettu jopa 20 vuoden kuluttua hoidoista. Kaikki syöpähoidot eivät kuitenkaan aiheuta hedelmättömyyttä. Yli puolella syövän sairastaneet ei ole minkäännäköisiä vaikutuksia tulla raskaaksi. Syöpähoitojen vaikutus tyttöjen hedelmällisyyteen riippuu murrosien kehitysasteesta.
Pienillä tytöillä näitä alkumunasoluja on enemmän ja munasarjat sietävät sen vuoksi aikuisen naisen munasarjoja paremmin suurempia sädeannoksia ilman, että koko munasoluvarasto tyhjenee. Pojilla tämä lisääntymiskyvyn heikkenemisen vaara on niin kuin aluksi suurempi, mutta heillä sitten taas kantasoluista johtuen niin lisääntymiskyky voi ajan myötä palautua. Tässä on kuva pojan hedelmällisyyden säilyttämisen menetelmistä. Lapsen tulevaa hedelmällisyyttä voi säilyttää siis keräämällä talteen sukusoluja tai sukurauhaskudosta. Murrosikäisen pojan hedelmällisyyden voi säilyttää pakastamalla siemennestettä. Sperman pakastusta kuuluukin tarjota kaikille niille pojille, joiden arvioidaan pystyvän tuottamaan siemennestettä ennen syöpähoitojen aloitusta. Pienen pojan hedelmällisyyttä voidaan säilyttää pakastamalla kiveskudosta. Kiveksestä irrotetaan leikkauksessa kudospala. Kudospala pakastetaan ja murrosien päätyttyä kudoksen sisältämiä kantasoluja tai kokonainen pieni kudospala voidaan palauttaa takaisin kivespussiin. Kudospala kehittää ympärilleen verisuonet ja hormonien vaikutuksesta sukusolujen kypsyminen käynnistyy tässä pienessä kivespalassa. Kypsät siittiöt on mahdollista kerätä kudospalasta ja käyttää hedelmöityshoidoissa. Lapsen kivespalasta kerättyjä siittiöitä ei ole toistaiseksi käytetty tämän kuvatun kaltaisissa hedelmällisyyshoidoissa. Kiveskudoksen pakastusta on Suomessa tehty täällä Helsingissä, jonne se on keskitetty, ja olemme mukana kansainvälisissä tutkimusprojekteissa. Tässä on kuva tytön hedelmällisyyden säilyttämisestä. Murrosikäisen tytön hedelmällisyyttä voidaan säilyttää keräämällä munasarjasta kypsiä munasoluja. Ennen keräämistä tarvitaan hormonihoito. Kun tyttö aikuisena toivoo raskautta, munasolut sulatetaan ja hedelmöitetään koeputkessa ja alkio siirretään kohtuun. Eli tämä on tämmöinen tavallinen IVF-hoitotyyppinen juttu. Pienen tytön hedelmällisyyttä voidaan säilyttää pakastamalla munasarja kudosta. Munasarjasta irrotetaan kudospala tähystysleikkauksessa ja se pakastetaan. Kun potilas toivoo aikuisena raskautta, kudospalat sulatetaan ja kiinnitetään takaisin munasarjan pintaan. Kudospala kehittää ympärilleen verisuonet ja hormonien vaikutuksesta kudospalassa olevat munarakkulat alkavat kypsyä. Kypsät munasolut kerätään ja hedelmöitetään koeputkessa. Teemme tämän tyyppistä munasarjakudoksen pakastusta Helsingissä osana kansallista tutkimusprojektia. Toistaiseksi ennen murrosikää kerätystä kudospalasta on syntynyt maailmassa yksi lapsi. Aikuisille syöpäpotilaille tehdyistä siroista on kuitenkin syntynyt jo yli 200 lasta. Ja tätä pidetään tällä hetkellä niin ihan tällaisena kliinisenä hoitona aikuisille naisille. Olemme ratkaisseet monia meitä 90-luvulla askarruttaneita kysymyksiä. Tunnemme paremmin syöpähoidojen vaikutuksia. Tiedämme tarkemmin, kuka syöpään sairastuneista lapsista ei ehkä koskaan saa omia lapsia. Voimme myös rauhoitella suurta osaa potilaista ja kertoa, että syöpähoito ei heillä johda hedelmättömyyteen. Voimme antaa toivoa aika monelle pojalle siitä, että siittiötuotanto toipuu, vaikka se olisi väliaikaisesti heikentynyt. Osaamme myös paremmin neuvoa tyttöjä ja kertoa, että lasten saaminen voisi onnistua paremmin, jos sitä yrittää nuorena eikä viivytä liian kauan sitä perheen hankkimista. Tämän esityksen tärkein tieto on, että syöpään sairastuneiden lasten hedelmällisyyttä voidaan säilyttää ja varsinkin nämä nuorten tyttöjen ja isojen poikien siittiöiden ja munasolujen pakastukset olisi tärkeää järjestää ennen kuin me aloitetaan mitään sytostaattihoitoa. Ja on tosi tärkeää, että sukurauhasen pakastus otetaan puheeksi jo hyvin varhaisessa vaiheessa, eli me joudutaan puhumaan näistä asioista hyvin pian sairastumisen jälkeen. Ja sitten toimitaan todella heti, jos siihen ilmenee tarvetta. Ja tässä meillä on vielä aika paljon tekemistä.
Toinen tärkeä tieto on, että yli puolet lapsipotilaista ei ole hedelmällisyydessä riskissä. Hedelmällisyys, että he menettäisivät hedelmällisyyden, eikä näitä tällaisia aika suuriakin toimenpiteitä tarvita. Suurimmalla osalla lapsisyöpäpotilaista kuitenkin on hyvä ennuste siinä, että he saavat ihan normaalisti lapsia. Me kehitetään näitä menetelmiä lapsille sopivaksi. Odotamme myös, että lähivuosina kiveskudoksen siirrosta tulee syntymään terve lapsi. Meillä on jo kädelliseltä hyvin tarkkaa tietoa siitä, että tämä kivespalan siirrostus toimii myös ihmisellä. Ratkaisu on, että me kehitämme tätä toimintaa, jatkamme tutkimustyötä ja teemme yhteistyötä muiden laboratorioiden, kansainvälisten laboratorioiden kanssa. Ja meidän tavoitteena on, että yhä useampi syöpää sairastunut lapsi voi tulevaisuudessa saada omia lapsia. Kiitoksia paljon tässä teille. Nopea yhteenveto tästä omasta tutkimusalastani. Kiitos. Kiitoksia oikein paljon tästä esityksestä ja varmaan monelle tavalla tai toisella tuttukin ongelma. Onko kysymyksiä Kirsille? Karl Kamperi, ole hyvä. Joo, mä kysyisin, että tapahtuuko sitten usein, että tulee abnormeja lapsia, että tulee säteily, varmaan voi vaurioittaakin silloin tällöin. Että. Ja tämä on semmoinen suuri huoli aina ollut siinä, että jos varsinkin, jos lähdetään siitä ihan niin kuin normaalista tilanteesta, että siittiötuotanto toipuu tai munasolu lähtee irtoamaan, niin se näyttää siltä, että tuo sukusolulinja on niin tarkasti valvottu. Eli tarkoittaa sitä, että jos siittiötuotanto käynnistyy tai munasolu ja hedelmöitys tapahtuu ja alkio kiinnittyy ja jää sinne, niin se suojaa, se on laatu, se valikoi hyvin tarkasti, että kuka jää sinne. Sehän on suuri hämmästys, että syöpäpotilailla ja heidän niin kuin hoitojen jälkeiset lapset on pääosissa terveitä. Että ihan vähäisiä, hyvin isoissa rekisteriaineistoissa on erityisesti pojilla huomattu, että saattaa jotkut tietyt aika lievät tämmöiset anomaliat olla yleisempiä, mutta sitä on yritetty laajoilla tutkimuksilla jotenkin selvittää, ja se vastaus on aina se, että jos lapsia syntyy, niin ne on terveitä, ja tämä on yksi semmoinen syy, minkä takia näin kajoaviin toimenpiteisiin on uskallettu ryhtyä. Että aika reippaita ne gynekologit on, jotka ensimmäiset kudospalat panivat pakastuksen jälkeen takaisin, ja he puhuu siitä, että käytännössä tämä munasarjakudos aina lähtee käyntiin, eli se nainen saa hormonituotantonsa takaisin, mutta kaikille ei synny lapsia, ja se on tietysti se kysymys, että onko siinä tämä laatutsekki, että sieltä ei pääse, se ei jollain tavalla hedelmöity tai ei tartu kiinni tai ei pysy siellä, että onko se tämmöinen laadun tsekkaus, vai onko niin, että niissä munasarjoissa on kuitenkin sit semmoista niinku fertiliteettieroja niin suuria, että toiset saa ja toiset ei. Et ne on suurin osa niistä lapsista, joita on tämän pakastuskudoksen siirrostuksen jälkeen syntynyt, ne on syntynyt samoille naisille. Et fertiilit naiset on fertiilejä tässäkin tilanteessa ja saa useita lapsia sillä samalla pikkupalalla ja toiset ei saa. Kiitos. Jukka Myörman, ole hyvä. Joo, kiitos. Kiitos mielenkiintoisesta esityksestäsi. Laitatko sikäli perspektiiviin, että kerro kuinka paljon meillä näitä niin sanottuja syöpälapsia on vuosittain hoidossa ja kuinka moni heistä sitten saa tai heille tarjotaan tätä hedelmällisyyden säilyttämishoitoa. Että kuinka suuri tämä ongelma on? Joo. Meillä sairastuu noin 150 lasta syöpään Suomessa vuosittain, ja kun ennusteet on tosi hyvät nykyisin, että meillä on niin kuin käytännössä suurin osa on leukemioita, ja leukemialapsista paranee niin kuin melkein 90%, niin tämä koko porukka jää niin kuin tänne meidän joukkoihimme, ja tietenkin se kumulatiivinen määrä kasvaa koko ajan niin, että on ajateltu, että käytännössä tällä hetkellä joka 500
työikäinen on entinen lapsisyöpäpotilas. Eli tämä kumulatiivinen vaikutus on aika iso, että tällaista niin kuin lapsuudessaan syöpähoitoja saaneita on tosi paljon tässä yhteiskunnassa. Et mun mielestä se viimeinen väestölaskenta taisi olla, että siellä on niin kuin 7500 nuorta on tällä hetkellä jo tuolla työelämässä. Ja niitä tulee lisää. Eli tämä niin kuin hedelmättömyysmurhe on aika iso, tai se riski on iso, mutta että käytännössä se, että meillä vain noin 30% ehkä on sellaisessa tilanteessa, että he tarvitsisivat näitä hoitoja tästä joukosta, ei ehkä niinkään suurta. Ja me tällä hetkellä tarjotaan tätä aika kajoavaa toimenpidettä vaan niille, jotka on tosi isossa riskissä, eli yli 80% riskissä menettää lisääntymiskykynsä, ja näitä ei ole kuin 20% tästä joukosta maksimissaan. Eli me valikoimme ne, joille tätä tarjotaan, ja ne on minoriteetti tästä joukosta. Eli meillä on käytännössä noin ehkä 20 pakastusta vuosittain, sekä munasarja että kivestä. Tämä on suurin piirtein se kuorma, joka meillä on. Onko vielä jäsenillä muita kysymyksiä? Ennen kuin mennään eteenpäin, niin olisin voinut kysyä sitä, kuinka onnistuuko tuo pakastaminen aina ihan täydellisesti vai voiko se mennä pieleen? Me ei sitä oikeasti tiedetä. Ongelmanahan tässä on se, että me tiedetään yllättävän, se on siis käsittämätöntä, miten jotenkin fleksiibeli se kudos on, että ihan tämmöisillä tavallisilla somaattisen kudoksen pakastussysteemeillä ja pakastussuoja-aineilla se on tehty hitaalla pakastuksella. Ja nämä naisten näytteet on tietysti niitä, joilla on pystytty sitä todellista fertiliteettia katsomaan, ja se käsitys meillä on, että ne kyllä onnistuu, että se hormonitoiminta vähintäänkin lähtee käyntiin, jolloin se kudos on kyllä elinvoimainen. Mutta meidän ehkä tärkein tällä hetkellä oleva sellainen tutkimushaara itsellä on, kun meillä on tätä lasten materiaalia, että me yritetään vertaa, että voiko olla kuitenkin niin, että se epäkypsä kudos olisi jollain tavalla herkempi, että siellä olisi prosessit niin kuin enemmän kesken, ja me pidetään niin kuin sitä mahdollisena sellaista tilannetta, että erityisesti pieniltä vauvoilta pakastetut hyvin kypsymättömät kudokset saattaa olla herkempiä. Mutta näyttää, että ne isompien tyttöjen ja ne materiaalit kyllä käyttäytyy hyvin samannäköisesti kuin ne aikuisten naisten, ja tosiaan miesten materiaaleista ei ole tietoa, koska aikuiset miehet ei tätä palvelua tarvitse, jolloin he ei ole tullut pyytämään niitä kudoksiaan takaisin, ja sen takia meidän täytyy nyt odottaa sen ajan, että tulee isoja poikia, joiden kudokset on pakastettu aikanaan, ja he haluaa lapsia. Ja mä näen, että se on ihan lähi 5 vuoden sisällä se tulee se hetki lyö, ja sitten tiedetään. Kiitos. Vielä Leif Andersson näytti huiskuttelevan kättä, että ole hyvä. Joo, kiitos erittäin mielenkiintoisesta esityksestä. Nythän pienillä lapsilla tai nuorilla lapsilla, niin ehkä tavallisin syöpä on akuutti leukemia. Ja pojilla tämä testisrelapsi on ongelma. Niin minkälainen tämmöinen testisprofilaksia tehdään nykyään? Ja jos tehdään, niin onko se maaperä enää niin kuin otollinen tälle siirrolle? Joo, nämä on tärkeitä kysymyksiä ihan naulan kantaan. Eli testisrelapsithan on niin kuin kadonneet. Ja pääsyy siinä on, että meillä on tämmöinen korkeaannos metotreksaattihoito, joka ei kuitenkaan käy niiden sukusolujen kimppuun. Eli me tiedetään, että jos me jonkin verran niitä hoidetaan, niin hyvin todennäköistä on, että se syöpäkontaminaatio siellä vähenee, mutta et se, että uskalletaanko me laittaa niitä takaisin, niin tällä hetkellä juuri nämä leukemiapotilaat on niitä, joiden kudoksia ainakaan toistaiseksi ilman tarkkoja tutkimuksia ei ole luvattu laittaa takaisin. Me kerrotaan perheille, että meillä tällä hetkellä on menetelmää, taattua menetelmää niin kuin niiden palauttamiseksi. Mutta että aikuispuolella kyllä niin kuin akuuttia lymfoblastileukemiaa sairastaneiden ovariokudoksia on kyllä palautettu takaisin. Silloin aikuinen ihminen tietysti kyseessä, hän tekee päätöksensä ja ottaa sen riskin itse. Ja niistä on syntynyt lapsia. Eli kyllä se on mahdollista hoitaa se kudos niin kuin siinä määrin siistiksi.
tai syöpäsoluttomaksi, että se toimii sitten tässä systeemissä. Mutta nämä kaksi kysymystä, joita täällä tuli esiin, ne on juuri ne, joita tällä hetkellä tutkitaan, koska ne on ne huolestuttavimmat ja ehkä epäselvimmät asiat tässä menetelmässä.